Joo, me ollaan tänään Caruna ja Telia tosiaan julkistanut uuden tämmöisen yhteistyömallin ja lähdetään tiivistämään yhteistyötä nyt sitten tämän säävarman sähköverkon rakentamiseen ja toisaalta sitten tämän kiinteiden laajakaistaverkkojen, valokuituun perustuvien laajakaistaverkkojen rakentamisen osalta. Eli pyritään sitten lisäämään merkittävästi tätä yhteisrakentamisen osuutta tässä sähköverkon rakentamisen yhteydessä. Yksi iso tekijä oli tämä liikenne- ja viestintäministeriön syksyllä julkaisema uusi digistrategia, jossa sitten tätä yhteisrakentamista kovasti painotetaan. Ja tietysti Caruna haluaa yhtiönä olla mukana kehittämässä tätä tulevaisuuden älyverkkoinfraa Suomessa. Ja tämä on meille hyvä tapa sitten mahdollistaa uusia palveluita asiakkaalle nyt yhteistyössä Telian kanssa. Tärkeintä tässä, mitä se tarkoittaa niille asukkaille, jotka siellä asuu niillä alueilla, missä sitä tehdään. Aikaisemmin, jos miettii, että sitä valokuitua ei ole sen sähköverkon maakaapelin yhteydessä ollut edes tarjolla, niin nyt se, että se ylipäänsä se mahdollisuus heille annetaan se hankkia, niin se on musta tosi iso juttu. Mutta toki myös se, että kun sitä verkkoa rakennetaan, niin se tehdään sitten asumisviihtyvyyden kannalta järkevällä tavalla. Sitä katuja ei ole joka kesä auki. On ympäristöystävällistä ja on miellyttävämpi asua siinä paikassa, missä sitten asuu. Se on mun mielestä tärkeintä tässä yhteistyössä. Tosiaan tässä uudessa mallissa ollaan sovittu vastuut siten, että Caruna suunnittelee ja rakennuttaa sen sekä sen kuituverkon että sähköverkon niin kuin kerralla. Ja se on ikään kuin helpottaa tätä yhteisrakentamisen toteutusta silloin, kun yksi toimija on siinä aikataulun päällä ja toteutuksen päällä ja me tehdään se sitten palveluna Telialla. No seuraavaksi tässä kevään aikana valitaan tietysti yhdessä niitä alueita, missä se yhteisrakentaminen on järkevää. Sitten kun aluevalinnat on tehty, niin aloitetaan yleissuunnittelu. Ja sitten kun rakennuskausi alkaa tuossa huhti-toukokuussa, niin varmaan ensimmäisiä kohteita päästään rakentamaan. Kyllä tämä on niin kuin tässä mittakaavassa ainutlaatuista ja uutta Suomessa. Tietysti me kannustetaan kaikkia toimijoita tiivistämään yhteistyötä, ei pelkästään Carunan verkkoalueella, vaan myös muita sähköverkkoyhtiöitä ja operaattoreita. Ikään kuin kansalliset kuitutalkoot ja laitetaan nyt Suomen infrakuntoon tältä osin. Suomi tarvitsee kuitua. Me ollaan jo nyt jäämässä muita Pohjoismaita jälkeen tässä valokuidun määrässä, niin nyt todellakin kuitua Suomeen.